näin nähtiin taikapeiliä Nextep-messuilla nauhoitettuna elävän yleisön edessä. Kiitoksia teille. Kiitoksia itsellesi. Kumpi pitäisi? Hanna Rikki. Moi. Sitten Niina. Moi. Moi. Alkaako teillä ole jo semmosia Terence Trent D'Arby tai Kaija Koomaisia paineita, että kun ensimmäinen levy on mennyt ihan mielettömällä sukseella läpi, niin nyt tuntuu jo pahalta, että pystymmekö me tämmöiseen vastaavanlaiseen enää? Ei sitä ajattele, sitä lähinnä odottaa vaan innolla sitä, että pääsee tekemään sitä levyä. Tosi hauskaa alkaa tekemään. Emme oteta stressiä, kun sit vasta kun se levy on valmis ja kaupoissa, niin sitten ehkä me mietitään, että ai niin, että ostaakohan joku. Onko teillä jo raakileita vähän mielessä? Aika vähän. Aika raakileita. Aika raakileita. Mutta on ideoita hirveästi. No, mikäs te uskotte tuon tematiikan olevan? Jatkuuko se edelleenkin rakkauden syövereissä rypemisessä vai rupeatteko te ensi kenties ottamaan kantaa maatalouspolitiikkaan laulun sanoin vai? Sitähän voi harkita tietysti. Viljelijän kaiho. Ei, tietenkin rakkaus on kyllä semmoinen helppo aihe, että se koskettaa meitä kaikkia varmaan jollain lailla. Tunnetteko itse henkilökohtaisesti olonne nyt hyviksi ja vapautuneiksi? Onko semmoinen paineeton olo ihan oikeasti? Oikeasti on, että oikeastaan niin kuin odottaa sitä päivää, että pääsee sinne studioon. Että se on niin kuin semmoinen mukava tavoite taas, että katsotaan mitä saadaan aikaiseksi siellä. Miten se teidän miespuolinen henkilö, onko se jo paneutunut kammioonsa? Istuu tällä hetkellä siellä ja miettii. Teidän päämenoksi jotain vaikeita. Mutta nyt kun kuitenkin tämä musiikkitouhu on vienyt aika paljon teidän ajasta tällä hetkellä, niin ootteko te saanut jonkinlaista joko ruusuista tai arkista kuvaa? Onko teidän kuvanne muuttunut siitä, kun te Linnanmäellä kesällä iloisesti annoitte haastatteluita, että kiva lähteä keikoille? Onko mieli kypsynyt suuntaan tai toiseen? Ei, aika samana se on. Meillä oli aika hyvä käsitys kuitenkin siitä, mitä tämä työ on. Et ei se ole muuttunut. Ei, ihan kiva on nyt lähteä keikolle taas helmikuussa, lähdetään viikonloppuna. Mitä te muuten oikein teette, kun perinteisesti ajatellaan, että rockartistit ainakin, niin siellä vetää viinaa ja makaa juovuspäissä. No ei se ole totta nykyään enää, mutta tämä on se klise. Niin mitä te touhuutte esimerkiksi keikkamatkoilla? Ne on kuitenkin aika pitkiä ajamisia. Juorutaan. Kaikki arvauspelejä niin. Leikitään ja pelataan ristiseiskaa, koska se on ainoa korttipeli, mitä me osataan. Ja suolapähkinät syödään minibaarista. Ja pompitään sängyssä. Montako siihen teidän kiertue tiimiin kuuluu, monenko porukan kanssa? Meitä on nyt ollut 5 viime kesänä ja joskus 6, mutta et nyt me lähdetään helmikuussa kaksistaan seikkailemaan. Totta kai tekniikka mietit, että sitten meitä on 4. No minkälaisia fanityyppejä teillä on jo muodostunut? Osaatteko te jotenkin luonnehtia vaikka jotain 3 kategoriaa erityyppisiä taikapeilifaneja? A, B ja C. Siinä se suunnilleen on. Me ollaan oltu niin erityyppisissä paikoissa, että ihan nuorisolavoilla tuolla ja sitten ravintoloissa, että jokaisessa on tietysti oma yleisö. Lopuksi vielä usein artisteille, kun niillä uraa etenee, niin niille tulee semmoisia tyyppejä, faneja, jotka harrastaa yksipuolista kirjeenvaihtoa. Onko teillä jo semmoisia tyyppejä, jotka aina lähettää teille postia sama ihminen vuodesta ja päivästä toiseen jaksaa? Ei ole. Haluatteko kuitenkin sitten lähettää terveisiä kaikille faneille yhteisesti, jos ei mitään spesiaal muistettavia ole? Ilman muuta. Joo, se oli taikapeili ja sitten mennään lista siellä 6, josta löytyy vientiartikkeli 22. Pirkon LP Rumble City La La Landa.